everyone, and welcome to lesson number 11. In this lesson, we're going to learn the days of the week. So let's start. Listen and repeat after me. Maanantai, Monday, tiistai, Tuesday, keskiviikko, Wednesday, torstai, Thursday, perjantai, Friday, lauantai, Saturday, sunnuntai, Sunday, arkipäivä, weekday, viikonloppu, weekend. Mikä päivä tänään on? What day is it today? Tänään on maanantai. Today is Monday. Mikä päivä huomenna on? What day is it tomorrow? Huomenna on tiistai. It is Tuesday tomorrow. Toissapäivänä, Day before yesterday. eilen, Yesterday. tänään, Today. huomenna, Tomorrow. ylihuomenna. Day after tomorrow. Now it's your turn. Pause the video, translate the sentences to Finnish, and answer the questions. Tänään on tiistai. Mikä päivä tänään on? Tänään on tiistai. Mikä päivä eilen oli? Eilen oli maanantai. Mikä päivä ylihuomenna on? Ylihuomenna on torstai. Mikä päivä eilistä ennen oli? Eilistä ennen oli sunnuntai. Kiitos! See you in the next lesson!